Ja tietoni mukaan erittäin hyvä harjoituskausi takana. Nyt kilpailuun tuleminen ja tuohon uudelle Mondolle tuleminen nyt Harrin kohdalla näyttää siltä, että mennään liian nopeasti läpi tuosta heitosta. Sitten Teemu Virkkala avauksella hyvä 8-1-6-6. Virkkala lähtee sinne ja hyvän näköisessä kaaressa tulee. Ja Virkkala pamauttaa 85. Taitaa olla vielä siihen yläosat päälle. Teemu Virkkala. Ja viestit kertovat, että Virkkala saattaa heittää tänään aika pitkälle. Ja kyllähän tämä voidaan Tapsa laskea, että tämä oli aika pitkälle. Yli 85. Kaikki 80 metrin heitot ovat jo todella huipputason suorituksia. Tämä saattaa olla Virkkalan ennätys jopa. Joo, nyt tullaan niin 85 siinä paikkeilla. Et täytyy sanoa, että kyllä Teemu on nyt talvehtinut hyvin ja sen Dohan jälkeen kerännyt itsensä siellä 7-7 ja nyt tullaan sitten 84-68. Ja tämä on Virkkalan uusi oma henkilökohtainen ennätys. Henkilökohtainen ennätys.